Heippa taas. Täällä ollaan Jyväskylässä. Katsotaan vähän miten remppa edistyy ja mulla on itse asiassa yksi spesiaali vieras tässä näin. Niin mä esittelen teille kohta, kenet mä oon saanut tänne katselemaan mestoja. Täällä on kato Jyväskylän oma poika, Lauri Lehtinen. Miten menee? Oikein hyvin. Kiva tulla katsoa ekaa kertaa tää uudet ribastokan tiloja tänne Jyväskylässä. Jep. Miltä se vaikuttaa tälle ensisilmäyksellä? Oikein hyvä, ettei kannattaa tähän hyvät myymälät saada tehtyä. Hei vaan. Eli tässä on idiksenä se, että tähän alakertaan tulisi toi kenkäkaupan puoli, eli Vivokauppa. Ja sitten yläkertaan tulisi niinku Fribastore siitä kertoa. Nämä hienot violettiportaikko. Joo, tässä on mikä yksi, eli niin. Lauri tosiaan kysyi meiltä, että hei, nyt kun on vähän heikommin treenitilaa, niin mahtuuko sinne Fribastorelle puttailemaan, niin käydään tonne virittelee latelle joku treenimesto tonne alakertaan. Niin aivan. Olisiko se joku tuohon sitten? Kiva, että pääsit tänne kaupalle käymään. Nyt on vähän katseltu mestoja, että minkälaista täällä meillä on. Mikä fiilis sulla on, kun vihdoin ja viimein sun kotikaupunkiin tulee ihan ihka oikea frisbeegolf kauppa. Tähän sitä odotettu, että sitä mitä tässä nyt on 7 vuotta tullut pelattua ja tälleen sitä fribakauppaa oikein missään ollut, niin kyllä se aika lailla tilaus hommiksi on sitten porukalla mennyt, niin nyt on kyllä hienoa, että ihan täällä Jyväskylän ytimessä niin saa suoraan hyllystä kiekkoa. Minkälainen fiilis sun nyt on päästä tähän meidän tiimiin? Fribastore on kuitenkin aika uusi kauppa ja tultiin vähän niin kuin viime vuoden alkupuoliskossa ja saatiin ylipäätään idea, että lähdetään Lahdessa myymään kiekkoja ja nyt vähän yritetään tässä laajentua, mutta onko hyvä fiilis lähteä tekemään yhteistyötä Fribastoren kanssa ja Vivojahan sä oot jo hetken käyttänyt. Joo, totta kai on, että just että miten Vivojen kautta teihin kaikkiin Fribastore- ja Vivokauppatyyppeihin tutustunut, niin on tosi hyvä porukka tässä kasassa ja hienoa päästä nyt Fribastoreakin edustamaan tulevina vuosina. Mitä itse olet asettanut itsellesi tavoitteeksi? Sanotaanko, että tähän pisteeseen sen takia on päässyt, että on aina ollut kovat tavoitteet ja vaikka niihin ei aina päästy, niin se on tärkeää, että niitä tavoitteita on olemassa, mutta nyt ensi kaudella tai tällä kaudella, kun Harjun legendaarinen kello soitto, talvella kello 18 soitto. Niin, nyt tulevalla kaudella, kun mä tänne Amerikkaan lähdössä, niin siellä pitää vähän erilaisilla tavoitteilla lähteä liikkeelle, että joutuu tosi paljon paremmin pelaamaan kuin Suomessa. Nöyrillä mielellä etää Amerikkaan, mutta kyllä se olisi hienoa, jos siellä jotain top 3 sijoituksia jossain kohtaa vuotta pystyisi saavuttamaan. Sä ainakin niin kuin somen perusteella treenaat tosi paljon. Onko sulla jotain tiettyä, mitä sä noudatat off-seasonilla vai ihan vaan silleen, niin kuin, mikä tuntuu hyvältä? No mulla on valmentaja Vahva Kivuton. Se itse sijaitsee tässä Vahva Kivuttoman toimistossa ihan Kirkkopuiston laidalla toisella puolella. Mutta sieltä tulee kaikki fysiikkahommat ja muut tämmöiset, mutta käytännössä noi lajitreenit, niin ne on ihan omaa käsialaa ja vähän niin kuin tuntemusten mukaan ja heikkouksia pyrin treenaamaan ja varsinkin toi putti, niin sitä on tullut nyt työstettyä tän talven aikana erittäin paljon. Tänä kiinnostaa tällaiset asiat, että onko sulla joku tietty lempikiekko? Kyllä mä viime vuonna, kun tää paljon kysyttiin, niin oli Explorer, niin täytyy sanoa, että samalla linjalla jatketaan, että en ole semmoista Valdriveria vielä ikinä muuta heittänyt kuin Exploria, jolla pystyy niin suoria pitkiä heittoja heittämään. Miten hemmetissä sä saattoi lähteä noin hienostettu puti? No totta kai siihen on tuhansia treenitunteja alla, mutta ehkä semmoinen yksi semmoinen isoin muutos tuossa putissa oli, siitä on ehkä 4 vuotta, nyt iso shoutoutti Jani Saukolle Jyväskylään. Tuolla graniititreeneissä ne jopa, kun mä ennen puttasin silleen, että mulla oli grippi näin. Että toi etusormi oli tässä reunalla. Ja sit Jani sanoi mulle, että pistä se tonne alle. Että tavallaan toi eka nivelen kohdallaan toi reuna. Mä sitten kokeilin ja pari viikkoa vähän sitä työstin ja alkoi toimia tosi paljon paremmin. Musta tuntuu se, että mä saan paljon paremmin spinia siihen kiekkoon, mutta toi etusormi on tossa eellä. Onko sulla jotain yleistä virhettä, mitä sä näet? Mitä jengi tekee tai miten niiden kannattaisi treenaa tai jotain niin kuin neuvoa vasta aloittaneille pelaajille.
No sitä sanotaan tosi paljon, että ettei ne drivereita alkuun kannattaisi heittää. Ja on sitten ihan samaa mieltä. Mutta joku toinen pitäisi keksiä, niin ehkä se, että jos halutaan oikeasti kehittyä lajin parissa, niin se ei riitä, että käy vaikka joka päivä pelaamassa yhden kierroksen, vaan ehkä enemmänkin, jos on tavallaan joka päivä aikaa tehdä se yksi treeni, niin tekee vaikka joka toinen päivä käy kierroksella ja joka toinen päivä tekee kenttätreeniä. Että se kenttätreeni on oikeasti se, missä, miten pystyy helpommin kehittymään. Että siinä saa tosi paljon enemmän toistoja, nimenomaan laadukkaita toistoja. Ja hienosti oli tuossa näyteikkunan rekvisiittana tämmönen first run rive, mitä säkin oot kyllä paljon heittänyt, niin vedättäis siihen nimi alle, niin arvotaan tää Instagramin puolella, Fribastoren Insta, siellä on ohjeet. Kuinka kauan sä oot nyt käyttänyt paljasjalkakenkiä, vivoja nimenomaan? Olisiko se heinäkuusta? Käytännössä sen jälkeen mitään mun kenkiä pitänyt jalassa. Mitäs? Oon tykännyt tosi paljon. Hyvin on toiminut sulla. Joo. Että mulla on ollut jonkinnäköistä pientä lättäjalkaongelmaa menneisyydessä. Ja musta tuntuu, että kun näitä on pitänyt, niin nuo jalalihakset on jotenkin vaavistunut. Ja ei oo niinku sen jälkeen ollut käytännössä minkäännäköisiä jalkakipuja. Mitä pikkusen saattoi aikaisemmin olla. Ei se mikään iso ongelma aikaisemmin ollut, mutta nyt on niistäkin päästy eroon. Että onko ne Friba-kentillä toiminut sun mielestä miten? Kyllä, on sielläkin tykännyt. Se tatsi, minkälaisen saa tuohon kenttään ja kenttään vaikka putatessa ja heittäessä, niin se on tosi erilainen kuin normikengillä. Ja siitä on tykännyt. Et aluksi mä olin jopa ehkä vähän skeptinen sen suhteen, että miten se oikein onnistuu, mutta kokeilun jälkeen niin totesin erittäin hyväksi. Jes, sellaista sanottavaa Laurilla. Ja jatketaan rapsaa niistä kelleen. Pistetään klapia palasiksi ja koitetaan saada myymällä auki, että saatte kiekkoja ja kenkiä. Pistäkää kanava tilaukseen, mä laitan kaikki linkit tohon alle, mistä meidät löytää. Ja tilalkaa sillä väli jotain mukavaa meiltä ja käykää Lahden myymälässä. Se on moro!